Niin, eli periaatteessa meillä on aina semmoinen käsitys, että jos mä jaan mun pullan sun kanssa, niin mä menetän yhden pullan. Jos mulla on kaksi pullaa ja mä annan toisen sulle, niin mä ajattelen, että sit mulla on yksi pulla vähemmän. Hmm. Mut se, että mä jaan sun kanssa ja meillä on tää hetki. Voisin tästä antaa sulle vielä kiitos, vastapullasta palan sulle. Mä annan sulle parhaan osan. Tehdään tämmönen simpulinen. Pullan sydämme. Tää on osa tätä rakkautta. Niin ja. Se, että me jaetaan tämä hetki keskenään kyllä. Ja kummatkin syödään pullaa ja whatever. Se on konkreettista jakamista, se on myös ajatusten jakamista, se, että sä jaat omat ajatuksesi toisen kanssa. Meillä on valtavasti yksinäisiä nuoria miehiä, yksinäisiä vanhuksia, jotka eivät pysty jakamaan ei mitään konkreettisia asioita, eivätkä ajatuksia muiden kanssa. Mieli on keveämpi, kuulluksi ja sulla on ystäviä enemmän. Ja sä myös elämässä tuut edistymään ja kehittymään. Saat myös hyviä vinkkejä myös toiselta. Sun ei tarvitse olla yksin. Mm. Ja muista jakaminen, se on parasta. Ja jakakaa tätä sosiaalisessa mediassa. Kyllä, nimenomaan. Erityisesti tätä. Mutta se on totta, nyt kun sä puhut tuosta jakaminen ja yksinäisyys. Ongelma, minkä me ollaan itse luotu ja jonka ratkaisu tulee myös meistä. Nimenomaan. Se ei ole mitenkään silleen, että ylhäältä... Tai tiedätkö mitä meinaa, että se ei ole niinku luonnon katastrofia, vaan se on meidän ihmiskatastrofia. Nimenomaan juuri näin. Mutta hei, kiitos Heikki loistavasta haastattelusta ja neuvoista. Ja me tehdään näitä lisää. Me tehdään. Kiitos.